HJK ja Larne FC:n välinen kamppailu ensimmäinen. Tuttu myös HJK:lle viime kaudelta. Ja näin peli käyntiin. Larne FC pudottaa sinne ja näyttäisi heti alkuun, että rollin itselleen. Nyt hetemailta hyvän näköinen pitkä pallo sinne boksiin. Lingman on siinä perässä ja häntä sitten rikotaan. Ja myös georgialaistuomari viheltää tästä. Rangaistuspotkun ei ole. Keskinen, jota tosiaankin klubifanit toivoivat avaukseen. Radulovic odottaa nyt ja nyt sitten vauhtia menemään. Ja oikealle ampuu tällä kertaa, kun sen ensimmäisen vasemmalle ja Bosan Radulovic vie tässä vaiheessa klubin 1-0 johtoon. Keskinen haastaa taas röyhkeästi vasemmalla keskitys. Takalle tulee Matti Peltola laukoo ja se osuu vielä omaan pelaajaan siinä välissä. Pelaa tänne Wantille oikealle puolelle. Cosgrove oli siinä vieressä. Häntä ei kuitenkaan tässä hyödynnetä. Cosgrove nyt pallon saa. Pelaa sieltä Atomin längeistä palloa ylöspäin ja toiset längit jo Matti Peltola tarjolla. Tää Boniksille pallo sinne boksiin tulee ja Soiri kuitenkin taisi mene, mutta tilanne edelleen siellä jatkuu klubin boksissa ja sinne osuu aika ikävästi sitten. Pelata ylöspäin ja Radulovicille se pallo kuitenkin sinne tulee ja nytkö nähtään se pelitilanne maali ostikkaa. Yllättävä laukaus siihen etukulmaa kohti. Nyt on vierasjoukkueella hyvästä paikasta erikoistilanne ja sinne se takaa tolpalle tulee ja hyvin lähellä. Kohta 69 tulee täyteen ja sinne uutta keskitystä. Nyt se tulee vaarallisen näköisesti, jos on siellä kuitenkin Cosgroveille. Slovan saa uudestaan pallon keskikentällä vasemmalla jalalla. Kääntää jo toiselle puolelle. Nyt on punaisella ryhmällä vaarallisen näköinen paikka. Ja sieltä se myös vetokin saadaan. Anne paikka olet tässä hetkeen saanut. Nytkö tulee se Kosovi Benisanilla paikkaa vasemmalle. Hakee alas, mutta tähän pystyy. Rohan Ferguson tulossa kentälle. Nyt hukataan pahassa paikassa palloraitalla. Tämä menettää ja tullaan sitten Larne FC:n toimesta taakse. Tulee sinne, mutta yli. Heittämässä Sean Want. Sen keltaisen kortin saa ja näin georgialaistuomari viheltää siihen pilliin. Ja näin klubi voittaa myös tämän ottelun.